Kon raatilaiset. Vierailevina levyraatilaisina tänään presidenttiehdokkaat Alexander Stubb ja Pekka Haavisto. Hei, no tää on Liina varten, eli Olli Halonen ja Pohjola. Siis Asko on ainoa, joka ymmärtää hyvän musiikin päälle tässä ihan selvästi, koska hän antoi kasin. Eli viittaat siihen, kun Olli Halonen oli meidän ensimmäisessä jaksossa. Mikälaisia muistoja levyraadista tai mitä fiiliksiä? Tämä on sellainen nostalgiamatka, mutta tähän liittyy yksi tarina. Mähän pyörin paljon nuorena poikana Helsingin jäähallissa. 15-vuotiaana siellä usein kävi treenaamassa Jukka Virtanen. Hän pelasi Zoomissa ja taisi olla maalivahti. Ja reippaana nuorena poikana mä vähän unelmoin. Mä kysyin, kuule Jukka, pääsisikö mä joskus levyraatiin? Ja 40 vuotta myöhemmin hän istuu tuolla pilven hattaralla ja sanoi, Alex, vihdoin saat mahdollisuudet. Tää on hieno hetki mulle. Mut